Minkälaista on hyvä musiikki, vai voiko sellaista määritelmää edes muodostaa? Riippuuko se aina tilanteesta? Mun mielestä erittäin paljon riippuu tilanteesta. Kanttorin työssä mun mielestäni on mielenkiintoisinta löytää paras mahdollinen musiikki tyyliltään, sisällöltään ja sanomaltaan tiettyyn erityiseen tilanteeseen. Lapsuuden kasvuympäristössäni minua kannustettiin erittäin paljon klassiseen musiikkiin ja myös erittäin paljon kasvoin nimenomaan klassisen musiikin parissa. Oikeastaan vasta varhaisnuorena tutustuin ja aloitin tutustumisen rock- ja pop-musiikin maailmaan. Klassisen musiikin puolelta omat lempisäveltäjät sijoittuvat klassisen kauden ja romantiikan kauden vaiheelle. Minä arvostan selkeitä melodioita, mutta kyllä on tehnyt tutustumismatkoja myös atonaaliseen, niin sanottuun moderniin klassiseen musiikkiin, ennen kaikkea Rovaniemellä asuessa. Siellähän tämä Lapin kamariorkesteri on erikoistunut modernin musiikin tulkitsemiseen. Ja niissäkin se konserttitilanne on iso osa sitä taiden nautintaa. Radiosta ja netistä on paljon vaikeampi saada sellaista musiikkikokemusta ja musiikkielämystä, että saisi sen kokemuksen, että moderni musiikki avautuu ja puhuttelee. Musiikin määritelmäähän ei ole keksitty, joten musiikin liittymäkohdat todellisuuteen ovat tärkeitä, tai ainakin minulle ovat. Ja ovat kuulemma muillekin. Esimerkiksi Sibeliuksen musiikista sanotaan, että sitä kuuntelemalla voi päätellä, että minkä näköistä on vaikka Suomessa suomalainen luonto ja että minkälainen on suomalaisen ihmisen mielen laatu. Ja kuulemma Sibeliuksen musiikki kuvaa myös japanilaista luonnonmaisemaa ja ihmisen sielun maisemaa. Tähän perustuu, ainakin väitetään, Sibeliuksen musiikin suuri suosio Japanissa. Minulle esimerkiksi Uralin pihlaja, häävalssi ja valssi tuovat mieleen venäläisen luonnonmaiseman, vaikka Venäjällä en ole käynyt. Hyvä musiikki määrittelee sekin, että keille sitä esitetään, ja tähän liittyy se, että musiikin esittäminen on jossakin tilanteessa sosiaalinen tilanne ja sitä kautta tiettyihin kappaleisiin jää pysyvä muisto jostakin kuunteluhetkestä ja toisesta ihmisestä ja ihmissuhteesta. Hyvä musiikki voi kytkeytyä ihmissuhteisiin tai semmoisten puuttumiseen. Musiikki voi lohduttaa yksinäisyydessä, musiikki voi sanottaa semmoista ei-toivotun ja tuskallisen yksinäisyyden kokemusta, ja musiikki voi olla valtava irtiotto arjesta semmoisessa hetkessä, kun yksinäisyys on tavoiteltua ja yksinäisyyttä on odotettu, ja silloin kun yksinäisyys on myönteinen kokemus, niin musiikki on parhaimmillaan myös osa tämmöistä myönteistä yksinäisyyden kokemusta ja elämystä. Kasvoin klassisen musiikin parissa varhaisnuoreksi sinne 10 ikävuoden paikkeille. Niihin aikoihin tein uskon ratkaisuni siinä varhaisnuorena. Päätin antaa elämäni Jeesukselle ja samoin aikoin sitten kiinnostuin pop- ja rock-musiikista ja jatkoin toki vielä toistaiseksi soittotunneilla käyntiä soittoharrastusta. Ja innokkaana, nuoruuden innokkaana kristittynä tahdoin varovaisesti ja kristillisten arvojen mukaisesti tutustua pop-musiikin maailmaan ja koitin varoa kaikkea sellaista, mikä olisi sisällöltään ristiriidassa kristiuskon kanssa. Se ei aina ollut helppoa. Silloin 90-luvun alussa varhaisteinin vuosina niin muun muassa se New Age -uususkontoliike oli sellainen, jota pidettiin kristinuskon uhkana ja siihen liittyi tosi kauniit musiikin ja muidenkin taiteenlajien sävyt. Jukic on the Block oli mulle iso musiikillinen kokemus. Tykkäsin heidän musiikistaan. He kävivät Lahdessakin silloisessa kotikaupungissa, niin en tosin mennyt sinne keikalle. Mä olin vielä niin nuori, en sinne halunnut, vaikka olisin varmaan päässyt. Mutta tykkäsin heidän musiikistaan ja samantyyppinen musiikki jatkoi voittokulkua Euroopassa. Ja melodinen, dynaaminen, virtaviivainen Eurodance, koneellinen tanssimusiikki, siitä tykkäsin. Ja lavatanssimusiikista on aina pitänyt. Raskaammasta rockista vähemmän, ja siellä just esiintyy semmosia symboleja ja sanotuksia, jotka on kristittynä kokenut hankalina.
Metallica on ollut raskaan rockin puolelta, ja Bon Jovi, semmosia suosikkiesiintyjiä. Paikallisradiot uutena kulttuurina vaikuttivat paljon musiikkikokemuksiin, ja siinäkin on tärkeää se musiikin ja tosielämän liittymä, se, että millä tavalla musiikki tarjoillaan, minkälaisen juonnon kerran, minkälaisten kanavatunnusten kerran. Paikallisradiot ja muu radioalaan tutustuminen muun muassa DX-kuuntelijana, ne ovat tosi lähtemättömästi jättäneet jäljen siihen, millä tavalla minä koen musiikin ja mikä on musiikissa minulle tärkeää. Minulle musiikissa on tärkeää viestintä, vuorovaikutuksellisuus, sosiaalisuus, yhteisöllinen kokemus, tunnelma, musiikin sanoma. Mulle musiikissa ei ole niinkään tärkeää se oma tekninen suoritus ja se itseni voittaminen. Sitä voin tehdä yksin harjoituskopissani harjoitellessani. Mun mielestä konsertin idea ei ole tämmöinen maksimaalinen itsensä voittaminen virtuosimaisena teknisenä suorituksena. Arvostan kaikenlaista palautetta. Minua ilahduttaa negatiivinenkin palaute sen takia, että silloin työstäni ja toiminnastani, tekemisestäni ollaan kiinnostuneita. Ja totta kai kiitoskin aina ilahduttaa. Nykyisin koen olevani monipuolinen musiikin kuluttaja. Jos vaikka koko päivän on toiminut klassisen musiikin parissa, niin kyllä silloin pop- ja rockmusiikki rentouttavat. Se on usein hyvin tunteikaskin hetki. Ja pop- ja rockmusiikki avautuu uusissa hyvin rikkaissa väreissä, jos on pidemmän ajan toiminut klassisen musiikin parissa. Ja sama juttu päinvastoin, kyllä pop- ja rockmusiikin maailmasta on elämyksellistä sukeltaa jälleen klassisen musiikin pariin, mutta minä koen, että klassinen musiikki antaa loistavan pohjan pop- ja rockmusiikin ja jatsin opettelulle. Toisinpäin on vaikeampi toimia ja sisäistää musiikillisia asioita. Oikein mukavaa, iloista musiikillista syyskesän jatkoa tänään täältä Oulusta.